Oh, oh, wow. Santo, eh? No. Miten se menee, niin kun, jos haluaa naiset tehdä vaimo itselleen? Mitä pitää niin tehdä? Mä en kattaa kun kysy vaan. Niin. Joo. Voiks mä treenaa sulle? Totta kai. Tää on eka kerta. Totta kai sä voit treenaa. Sä oot kyllä hyvä tyyppi. Sulla on ihanat silmät. Kokeile vähän matalammalta. Matalammalta. Okei. Okay. Lähtisikö se jostain täällä? Näyttää itse paljon paremmin. Joo. Sulla on ihanat silmät. Noni, tuun ylös sieltä. Santtu. Sulla on helvetin läpeensä. Ei kun sun täytyy muistaa, että mä en oo sun muijas. Se voit tolleen muussa. Okei. Mä oon kuullut, Santtu, että sulla on hyvä perse. Nyt sä oot valmis. Sä oot mun yks parhaimmista kavereista. Rakastan sua ihan hulluna. Olisit mun kaveri kaikissa seikkailuissa. Sit olisit mun vaimo. Totta kai. Thank you.
Vaatko mikki tää? Vaatko? Mä oksena. Otto 2. Ja mennään.